Moi! Nyt on aikainen torstai-aamu ja olisi vihdoin aika käydä läpi, että mitä mä oon puuhastellut tässä viimeiset pari kuukautta, että oikeastaan tämän aktiivisesti tässä alkuvuoden. Eli tänään puhutaan allassillasta. Monelle englantilainen termi sink bridge on varmaan tutumpi, mutta veikkaan, että joukossa on porukkaa, joka ei edes ylipäätänsä tiedä, mikä on allassilta. Tämähän on tuote, minkä kyllä tietää, mitä sillä tehdään, kun vähintään kerran sen näkee käytössä. Eli voitaisiin ajatella, että tässä on allassilta. Eli kaikessa yksinkertaisuudessaan pätkä lankkua, tässä tapauksessa on 2/4. Jos mä tonne pohjaan laittaisin nyt pienet stopperit ja sen jälkeen tämän altaan päälle laittaisin, niin tässä olisi täydellinen pinta, minkä päällä terotella. Jännä juttu sitten tässä 2/4 on, että tällä senään pelkästään, vaikka ihan karvaisena versiona, päihittää mennen tullen suurimman osan kaupallisista allassilloista. Ja se oli oikeastaan tämän mun projektin ihan lähtötaso. Eli mähän olen käyttänyt aktiivisesti, kun mä oon tässä hallissa nyt ollut, niin allassiltaa pian 4 vuotta taitaa tulla täyteen. Ja siinä aikana mä oon terottanut siis todella paljon veitsiä ja käytännössä aina tuossa altaan päällä. Ja on tullut opittua, että mitkä on ne vaatimukset sille allassillalle, mitkä on ne tärkeät asiat ja mikä niissä kaupallisissa tuotteissa sitten pääsääntöisesti on ollut vialla. Mä oon myynyt oikeastaan 2 allassiltaa aikaisemmin tässä vuosien varrella. Toinen oli Suohiron allassilta, joka oli pääsääntöisesti taisi olla 100% liki muoviosista tehty, ja se jo kertoo, mikä oli se heikkous. Ja sitten on tämä toinen, eli Nanivan allassilta, ja tätähän mä oon myynyt varmaan satoja kappaleita. Mä en oikeastaan ollut tyytyväinen tähän, eli mä käytin varmaan aktiivisesti 1,5 tätä, ja sen jälkeen alkoi se mun eri iteraatioiden ja versioiden kehitys, kun mä lähdin rakentamaan parempaa. Eli mä en ollut täysin tyytyväinen tähän. Tässä on oikeastaan 3 merkittävää vikaa. Eli ensimmäinen on tämä kiinnityssysteemi. Tämä soveltuu oikeastaan vain harvoihin altaihin. Tässä on 2 vikaa. Tämä on liian lyhyt ja toiseen suuntaan voisi olla enemmän liikkumavaraa myös. Lisäksi kaikki kiinnitysmutterit täällä on ihan rimpuloita. Sitten mulla tuli joskus mieleen, että onkohan tämän kehittelijä ja suunnittelija koskaan itse käyttänyt tätä. Eli tähän toimii parhaiten silloin, kun se saa olla kiinteästi paikassa, mihinkä se sopii. Silloin, kun sä joudut sitä irrottelemaan ja laittelemaan kasaan, niin silloin tästä tulee oikeastaan se tyyppivika esiin. Tuon Nanivan allassillan jälkeen lähdin sitten kehittämään omaa ensimmäistä versiota. Ei ollut edes tarkoitus näitä myydä yhtään, vaan ihan omaan käyttöön. Niin lähdin tekemään vanerista, liimasin yhteen ja rakensin oikeastaan melkein identtisen kopion tuosta. Parantain tosin tätä kiinnityssysteemiä täällä. Eli mulla on täällä tämmöiset kumit, jotka istuu altaaseen kuin altaaseen huomattavasti paremmin. Se saa semmoisen napakan otteen sitä kiinni. Tämä väli on täällä pidempi, eli se istuu altaan päälle kivasti. Ainut mutteri, mikä täällä on tukeva, iso. Sitä oli helppo se säätää. Mutta haaste oli tietysti se, että se on puusta tehty ja se olisi pitänyt käsitellä paljon paremmin, että se kestäisi sitten käyttöön. Kaikki tuotteethan on kivan näköisiä uutena, mutta sitten kun sä käytät niitä aktiivisesti, varsinkin ammattikäytössä, niin kyllä niissä on semmoinen tietty vaatimus, mikä niiltä vaaditaan. Eli tässä tuotteessa oli korjattu jo pari tyyppivikaa, eli tosiaan tämä päätyistuvuus oli parannettu, tämä oli tukevampi kuin suurin osa allassilloista, mitä on markkinoilla, ja tämä pinta oli automaattisesti hiukan nihkeä, eli siinä pysyi niin kuin esimerkiksi teline päällä. Ja tuossa jotain 1,5 vuotta sitten tuli niin kuin se mun aha-elämys, eli keksin, että mistä matskusta se pitää tehdä, eli vesivanerissa, varsinkin nyt tässä Suomi-valmisteissa vesivanerissa. Täällä toisella puolella on tämä viirapuoli, eli tässä on semmoinen luontainen karheus, jossa pysyy kaikki paikalla tosi hyvin. Mä tein itselleni tämmöisen kiinteän mallin. Mä oon käyttänyt tätä yli vuoden reippaasti tuossa käytössä, ja tämä oli niin kuin voi sanoa, että
ihan ehdottomasti mun paras allassilta, mikä mulla oli. Tällä tuotteella taklattiin oikeastaan ne 3 tärkeintä ongelmaa, mitä näissä tuotteissa on. Eli tämä on tukeva, tämä ei jousta oikeastaan mitään, tämä on 21 milliä paksu. Istuvuus täällä päässä on huomattavasti parempi kuin monessa muussa. Ja 3, että pinta on karkea, eli siinä ei tarvinnut olla minkäänlaista stopperia, eli siinä pysy paikallaan jalustalla kivi. No, sittenhän olikin se yksi, että tähän tuli mukana yksi ongelma, jota mä en ollut koskaan ajatellut. Mulla toi työpiste tossa, minkä mä oon siihen kasannut silloin joskus 4 vuotta sitten, se ei ole täysin tukeva. Siihenkin mä palaan yhden videon muodossa hetken päästä, koska siihen on ilmestynyt ihan uusi teroituspiste, mutta mulla oli se pöytäpinta pikkusen eikä vinossa, ja siinähän kävi silleen, että vesi pääsi tavallaan valumaan, vaikka se vinous oli aivan mitätön, koska tämähän oli niin kuin tasasta pintaa, kun mä uitin tähän vettä, niin se pääsi valumaan siihen pöydän reunaan ja sen kautta sitten oikeastaan meikäläisen essulle ja housuille. Eli varmaan joku asiakas on joskus miettinyt, että onpas tuolla housun etumus märkänä. Näiden haasteiden pohjalta lähdettiin sitten kehittämään sitä seuraavaa versioa. Eli nythän me nähdään myös tästä, eli vuoden 1,5 käytön aikana tämä on mennyt aika kurjaan kuntoon. Eli meidän pitää saada tukeva, hyvin istuva, pinnaltaan ei liukas, eli siinä pysyy niin kuin tavara paikallaan hyvin. Ja 3, se ei pissi niin sanotusti allensa, eli sieltä ei tule vesi niin kuin pihalle. Niin tässä oli oikeastaan ne 4 tärkeitä ominaisuutta, ja lisäksi sen pitää olla ikuinen. Ja sitten mä asentin itselle omia haasteita. Mä halusin, että se on Suomessa tehty, materiaali tulee ehdottomasti EUn alueelta, eli tämä on ihan puhdas EU-tuote. Katsotaan, mitä mä oon saanut aikaiseksi näiden mun omien tavoitteiden jäljiltä. Eli tässä on nyt ensimmäinen versio tuotantoon menevästä allassillasta. Ja mä asetin tälle 2 mittarajaa. Eli tämän pitää olla minimissään 325, maksimissaan 530. Nämä tulee itse asiassa ihan GN-altaan mittojen mukaisesti. Sen enempää nyt tietämättä haluaisiko joku niissä sitä käyttää, mutta mä päädyin niihin mittoihin. Tämä on nyt mitaltaan suurin piirtein tämä väli tässä. Luntataan tuolta niin noin 310 milliä, että se on jopa nyt alle sen 325. Ja pituuteena se maksimimitta 530, mutta sitä pystyy käyttämään aina noin 550 altaassa saakka. Rakenteellisesti tämä toteutettiin niin, että tähän tuotiin korkeutta reippaasti lisää, eli veikkaan, että aika lailla korkein allassilta, mikä on koskaan tehty. Eli tässäkin se tulee se ajattelu sitä 2/4, että me saadaan siihen ehdottomasti sitä kestävyyttä. Täällä on ruuvit kyljessä, jota kääntämällä sä vapaudat tämän, että sä pystyt venyttämään. Ja täällähän on useampi reikä, mihinkä voidaan keskiputkea siirtää. Eli oletuksena tämän saa pikkusen yli 400 mittaiseen altaaseen heti tällä oletusreijällä. Eli esimerkiksi tuo mun allas, kun on 400 milliä, niin tämä menee suoraan siihen. Toki munhan on helppo, koska mullahan allassilta makaa tuossa jatkuvasti, niin mä en sitä ota pois ja sulje säilytykseen erikseen, niin mulle se on helppoa. Alun perin mulla oli tässä jopa kiinteät ruuvit, mutta sitten palaute tuli muutamalta koekäyttäjältä, että kyllä siinä sormiruuvi kannattaa olla, että koska niin sanotusti normi kotikäyttäjä kumminkin haluaa sen nippuun ja hyllyyn säilyty. No mikä se tukevuuden yksi juju on, niin se on oikeastaan täällä sisällä oleva rosteritanko, eli se on ihan umpitanko, johon on sitten jyrsitty ne ruuvin reijät, jolloin me saadaan tukevuus. Se niin kuin puristaa koko tämän rakenteen nippuun. Ja kun meillä on nämä pokkaukset tänne tehty ja tämä suhteellisen tiivis istuvuus, niin tällä puristuksen jälkeen tämä on niin tiukka nippu, että mä olen tämän jopa seisonnut silleen, että maksimimittaan laittamalla niitä kestää meikäläisen 85 kilon painon, kun mä tuohon yhdellä jalalla astun. Eli
Se kertoo mun mielestä tästä tukevuudesta. Veikkaanpa, että ei kovin montaa muuta markkinoilla ole. Tai mä en uskalla sanoa, että tämä on markkinoiden kestävin ja tukevin, koska jostain kumminkin löytyy sitten joku teräspalkista tehty, mutta sanotaan nyt, kun mä kaikkia näitä, mitä tässä on nyt tunnetummilta brändeiltä tullut ulos, niin ne on pääsääntöisesti 1, ne on Kiinavalmisteisia, 2, ne on melkein suurimmalta osin muovia, Nanivan tuote on tietysti metallia, mutta sen haaste on, että siinä on nyt säästetty kaikesta mahdollisesta, eli se on tehty tosi, ei niinkään ohuesta metallista, mutta se rakenteen jäykkyys on jätetty täysin huomioimatta siinä. No niin, mitäs muuta meillä tässä tuotteessa on? Eli meillä on nämä 3D-tulostetut päätykappaleet, nämä on PCTG-filamentista tulostettu ihan täällä mun varastolla tuossa seinän takana, ja pientä parantelua tässä on vielä, että saadaan tuo pinta ihan täydelliseksi, mutta kelpaa tällä hetkellä ihan myyntiin tämä versio. Todella kestävä. Mä hain 4 eri filamentilla sen, mikä parhaiten tähän sopii. Eli PCTG joustaa pikkusen sillä joustavuudella tavallaan. Mä saan sen paremmin ton istuvuuden tohon, että mä voin tehdä tiukemman ja silti se istuu siihen hyvin. Mitään isoa rasitustahan tähän loppujen lopuksi ei tule, että en usko, että tämmöinen mihinkään hajoaa. Asia erikseen, jos tiputat sen lattialle tuosta kulmalleen, niin voipi murtua, mutta mä pystyn näitä myymään sitten niin kuin lisää. Rakenne, mihin tässä nyt päädyttiin, niin oli oikeastaan tämä, että meillä on riittävästi nyt mittaa tähän haettu. Eli tämä on nyt joku 36-7 milliä tämä etäisyys, vähän riippuen mistä se nyt mittaa. Altaiden seinämäthän on silleen hassusti, että ne harvoin menee pystysuoraan alaspäin. Niissä on monesti lievä viiste, osassa vähän isompikin viiste, ja sitten luonnollisesti se pokkauksen muoto siinä pöytäpinnan tasalla vaihtelee hurjasti. Altaita on älyttömän paljon ympäri maailmaa. Tämä ei sovi missään tapauksessa kaikkiin, mutta se, mitä ainakin nyt tällä Skandinaaviassa puolella myydään, niin pääsääntöisesti sopii niin kaikkiin. Yksi testikäyttäjä löysi altaan, jossa tämä ei istu hyvin, ja katsotaan, missä vaiheessa mä lähden nyt sitten tekemään niin kuin erimuotoisia näitä kappaleita. Ajatus on, että näitä voisi rakentaa vaikka minkälaisia tähän päätyyn tietyillä rajoituksilla. Tämä istuvuus tässä kappaleessa on semmoinen, että sen saa siitä toki irti, ihan oikeastaan loppujen lopuksi helpostikin irti, eli ei siitä nyt kannata lähteä tätä heiluttelemaan, että se ei ole niin tiivisti kiinni, mutta se on joka tapauksessa sillä tavalla jämäkästi kiinni, että ei se siitä lähde tosta vaan irti. Eli ajatus on, että se vaihdettavuus toimii siinä ja mahdollinen puhdistettavuus. No sitten se oikeastaan se ehkä kaikista yksinkertaisen idea, joka tähän syntyi matkan varrella oli, että millä tämä pinta saadaan. Tämä liukas rosteripinta nyt sellaiseksi, että siinä teline tai ihan kivi pelkästään istuu hyvin. Mä en tiedä, mistä se nyt sitten tuli mieleen. Mä oon käyttänyt vesivaneria, jossa se viirapuoli on karhea. No oikeastaan varmaan sitä karheudesta sitten lähti se ajatus ja hokasin, että onhan markkinoilla nyt pilvin piveen näitä karhennettuja teippiä. Eli mä toimitan tämän allassillan mukana noin 40 senttiä tätä karhennettua teippiä ja siitä voi sitten leikata halutut palat. Minä käytän nyt tässä aina päällä niin omaa pidikettä, jolloin mä oon laittanut teipit vaan niin kuin 2 kohtaan. Okei, jos sä haluaisit nyt sitten vaikka laittaa sen pelkän kiven tähän päälle, niin voit laittaa vaikka rinnakkain ne teipit siitä, niin sä saat niin kuin siihen 20 senttiä sitten mukavasti karhennettua pintaan. Siinä vaiheessa, kun se kuluu loppuu tai irtoo, niin tätä nyt löytyy sitten jokaisesta liikkeestä oikeastaan myynnissä, niin sitä on helppo vaihtaa. Mutta ainakin nyt jo 4 ihmistä kysynyt, niin kuin, että mitä ihmettä nämä reijät on täällä. Ja alkuperäisessä versiossa taisi olla, oliko nämä 6 vai 8 reikää pitkin putkea, eli ei tällä mitään painoa olla haluttu säästää, vaan se liittyy oikeastaan siihen veden valumisasiaan. Näillä reijillä me haluttiin keventää sitä vesimäärää, mikä valuu tavallaan sen terottajan suuntaan. Ja sitten huomattiin, että oikeastaan nämä 2 reikää täällä päässä riittää siihen, että se keventää jostain loadia. Tosin sitten kun me
saatiin tämä päätykappale tänne suunniteltuun, niin me huomattiin, että jo pelkästään sekin estää, koska vesiä ei pääse tuolta valumaan. Se menee automaattisesti, ohjautuu tuonne alas altaaseen. Eli tämä on sinällään niin kuin äärimmäisen niin kuin siisti tuote käytettäväksi. Eli tästä riistä voisi sanoa, että se on niin kuin oikeastaan tuplavarmistus nyt sille veden ohjaamiselle. Eli pelkästään jo päätykappale sen olisi hoitanut. Eli kaikessa yksinkertaisuudessa saanko esitellä Allassilla? No niin, eli käytössä sehän on niin kuin äärimmäisen mainio. Eli ei mitään muuta kuin altaan päälle puristat sen oikeaan mittaan. Sä pystyt sen niin kuin vänkäämään siihen oikeinkin tiukkaan kiinni, niin se ei niin kuin liikaada yhtään mihinkään. Niin se oli se avainasia tähän niin sanotusti koko tukevuushommaan. Sitten allassiltoja on markkinoilla kahta vähän niin kuin sellaista eri tyyppiä. Mä lähdin siitä silta-ajatuksesta, eli silta on vaan se pohja ja siihen päälle laitetaan aina se pidike. Tuote on suunniteltu ihan puhtaasti mun ammattikäyttöön ja kyllä mä veikkaan, että siitä aika moni muukin saa hyötyjä. Ei mitään muuta kuin jatketaan. Moi!